Moikka kaikille ja pitkästä aikaa! Tervetuloa seuraamaan Iitun logiikan perjantaista päivitystä. Tosiaan kuvaan tällä hetkellä web-kameralla, koska mulla on virtaa kamerassa. Eihän tää teitä yhtään kiinnosta, mutta mun alaturi on porukoilla ja mun pitäisi kuvata semmosia... Mä heitin läppää siihen, että mä voisin kuvata semmosia minuutin mittaisia pikavlogeja, missä mä vaan puhun silleen tosi silleen nyt tällä nyt vlogikalla paljon asiaa tapahtui näin paljon ja kävin kissan ja koiran kalenkille ja söin sheepaa ja kissan ruokaa ja se oli hyvää ja hoo ja hyi ei oikeesti ollut hyvää kun kissan ruoka hyi ja sain taas mummimukeja lahjaksi ja se oli kauheata ja join mummikahvia ja kävin kavereilla ja näin kissoja ja koiria ja kissakoira sitä. Viime videosta on kulunut aikaa yli 2 kuukautta. Herran jumala. Tänä on häkeltynyt siitä, että näin on päässyt käymään. Anteeksi kaikille siitä. Tai mä tiedän, pitääkö mun edes pyytää anteeksi sitä, koska mä en osaa puhua kameralla. Se on selkeästi huomaa tässä heti alkuun. Mutta kesänä olin kiireinen, vaikka olin silleen vielä toukokuussa, että en oikeasti ole yhtään kiireinen ja tulee tosi rento ja mahtava ja kiva kesä ja mulla oli tosi mahtava ja rento kiva kesä. Mutta jostain syystä tai oikeastaan aika monestakin syystä sitten tämä vloggaaminen jäi vähemmälle. Mä ajattelin silti, että vaikka kesä on ohi, niin mä uhmaan kaikkia elämän rajoja ja maailman reiluja meininkejä ja muuta mukavaa pistämällä tänne kanavalle varmaan pari kesävideoita. Mulla on matskua ainakin tosta Muumimamman reissusta, mistä en muista puhuis mä siitä missään. En mä varmaan puhunut. Mutta mä kävin tosiaan tänä kesänä Muumimaailmassa ja se oli mun ensimmäinen kertani Muumimaailmassa, mikä oli silleen jee, Iitu 25V! Ja viimein pääsen Muumimaailmaan kyllä pärisee kissaa aivastelee tuolla omassa kopassaan. Nyt alkaa olla silleen syksy ja ihmiset palailee kouluun ja koska mä olen hampuusi aikuinen ja muuta kiva, niin en ole menossa kouluun. Mä tosin hain yhteen skoleen Tampereelle, mutta siitä ei sen enempää vielä tässä kohtaa, koska se on tyyliin 3 tuntia tuore juttu. Mä oon tällä hetkellä itse työttömänä, mutta jonkinnäköisiä isoja juttuja kuitenkin on tännekin syksylle tulossa, joista mä varmaan tuossa pari viikon päästä kertoilen teillekin. Ilokseni mä oon huomannut kanssa, että mulla on tullut lisää tilaajia, vaikka mä en oo tehnyt videoita, mikä on mun mielestä tosi weird. Teitä on tullut lisää ja mulla on itse asiassa nytten justiin tullut 60 tilaajaa. 60! Mulla ei ois varmaan sukulaisia niin paljon elossa. No, tosi paljon tullut ihmisiä tilaamaan lisää kanavaa, mistä olen tosi iloinen ja toivon, että seuraatte tossakin. Eli mulla ois vissiin pitäisi tehdä taas joku spessuvideo. Mulla ei ole mitään kärryä mitä mä teen. Jos teillä on joku idis mitä haluaisitte mun tekemään spessuvideolla, niin heittäkää kommentteja alas, koska teidän kommentit ovat hauskoja. Ja ylipäätään olisi hauska kuulla, että millaisia videoita toivot minun tekevän tänä syksynä ja tulevina kuukausina, koska mä haluan oikeasti opettaa taas puhumaan ja tekemään videoita ja muuta mukavaa. Niin heitä minulle ideoita, että mitä hitsiä mä tällä kameralla nyt teen. Tää oli vaan tämmönen pikainen hölinä ilmoituksena, että mä oon elossa ja mä toivon teiltä videotoiveita. Ja silleen. On tulossa kivoja kokkivideoita ja konivlogit jatkuu. Mä yritän nyt taas sillain niinku kerran viikkoon tehdä videoita. About. Ei mulla oikeesti ollut tän isompaa asiaa. Mä laitan tässä ensi viikolla varmaan teille tulemaan Muumimaailmasta videota, koska Muumimamma menee... Muumimaailmaa ehtii vielä. Menkää Muumimaailmaan jos kerkeette. Se on vielä 2 viikkoa auki. Kaikki Naantaliin, siellä on söpöjä asioita, siellä saa halailla muumipappaa. En höpötä tällä kertaa tämän enempää, koska ei mulla oikeesti mitään asiaa, mutta I'm back. Toivokaa multa asioita kivasti. Ei mulla tällä erää sen ihmeellisempää, joten nähdään seuraavassa videossa siihen asti. Heikka moi!